Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimon-pyöräiden pariin. Minun nimeni on Lempula. Tässä jaksossa katsotaan mitä... Oi, kolmas vuosi, ensimmäinen päivä. Täydellistä. Hyvät naiset ja herrat. Tämä merkitsee sitä, että seksiseppo on seksikäs. Tämä merkitsee sitä, että me läistetään markkinointimanagerissa ja huvikseen. Ihan huvikseen me käymme siellä. Kyllä. Mitäs teidän päivänne kuuluu? Ei mitään vai? Miksi? Miksi muka? Enkä pois siitä saakeli. Kyllä, kyllä. Käydään huvikseen täällä kattelemaan. Saita on. Mitenkä täällä on hommat pelitty? Myykö tää vielä? Myytkö sinä vieläkään meille vanhoja tavaroita? No raulassa lanssa. No huijari, sen pitäis myydä niitä, mutta se ei myy. Whatever. Whatever man. Joo. Okei. Okay. Onko muuta, onks vaan sulle mitään myytävää? Happy mushroom. Semmosia me emme tarvitse. Gracias. Siirretään toi itse asiassa tuohon noin, niin aina jos myyn tavaroita, niin on selkeästi mulla sitten siinä viimeisinä nämä, että tajuan, että näitä ei sitten myydä. Kyllä mä ne muutenkin tajuaisin, mutta kuitenkin, otetaan nyt vaan. Jonkinlainen järjestys täytyy pitää yllä, kyllä. Kuten näitte nämäkin, miten mä pidän näitä, että ensin on huonot tavarat näin, ja sitten on paremmat tavarat näin, ja sitten on restori viimeiseksi. Niin. Eikö oo järkevää touhua, en mä tiedä. En mä tiedä, mitä mä selitän, mutta... Hei! Haluan ostaa kortin. Ostetaan yksi pakki. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Fritzimon. Kivadiki. Vegiemon. Toinenkin Vegiemon. Ei ollu... Ihan kiva kortti, joo, oli se Fritzimon, joo. Okei. Okay. Onkos täällä mitään jännää? Eipä taida olla. Ei tänään. Hei, haluatko sä turpaa? Haluatko sinä tämän? Minkä? Haluan sen. Minkä sä haluat antaa meille? Anna se meille. Tai mitä sä et halua antaa meille, me otetaan se. Jahas, se on aika nopea kaveri itse asiassa. Tää siis toisen tekniikkaan nopea. Sairaan nopea, joo ei enää sairaan nopea. Siinä sulle. Toinen samanlainen ja peli on ohi. Tai jotain. Hei, olin väärässä. Pahasti väärässä. Mä en tiedä miten mä pitäisin tota sakkeli vehettä tätä sakkeli läpsytin tässä. Seksissä on vainen, eikä ole. Älä väitä tuollaisia minulle. No niin, minä kanssa hoitelet sen. No nyt se on. Noin. Tossa kun noi tekniikat, tai siis kun toi tekniikka, siinä tulee kolme tommoista ihme tuulijutskaa, niin olisi hyvä, josko se keskimmäinen, jos se keskimmäinen osuu tuohon ja tuo lentää taaksepäin, niin olisi kiva, jos ne, jotka kiertää tälleen, kaareutuu, niin osuisi siihen sitten, kun se lentää niiden päälle. Eikö se ole aika hauska, eikö? Miten niin? Minusta se olisi hieno. Kunnon uberi hyökkäys. Ensi tulee yksinkerta, eikö siis ensi tulee yksi isku, mutta sitten kun ne kaksi muuta osuu. Thank you.
Noin rähmä. No sinne meni. Nyt saamme aloittaa sitten seuraavan Digimonin elämän. Oli kanasauruksen tarina. Oppi dynamiittipotkun. No se on hyvä. Jos meille tulee Digimon, joka voi käyttää sitä, niin me opettiin dynamiittipotku. Otko sinä koskaan potkinut dynamiitteja? Ei kannata. Kannattaa. Eikä kannattaa. Okei. Okay. Näyttää siltä, että kana on haihtunut tiehennissä. Tämä on surullisin päivä elämässäni. No se on hieno homma, Jijimo. Se on oikein hieno homma. Ennen kuin hän katosi, hän antoi syntymän tälle Digitamalle. Hän syntyi uudelleen näillä hänen taidoillansa. Se on hieno homma, Jijimo. Kiitos kun kerroit tämän. Minkä punan sinä haluat? Minä otan tämän vihreän. Tai valkovihreän. No vihreän. No joo. Sieltä syntyy Potamon. Nyt mä spoilasin. No ei, jonka sä tiesit. Etkö tiennyt? Kyllähän sä tiesit. Nyt sieltä syntyy jotain muuta kuitenkin. Potamohan sieltä tulee. Potamon yksi söpöimpiä olentoja koko maailmassa. Sinä voit vaihtaa kanan nimeä, jos haluat. Kanan tarina oli siinä. Mitä mieltä olitte kanan tarinasta? Minusta siinä ei ollut mitään järkeä. Itse asiassa mä pohdiskelin sitä, että voi vitsi, jos mä olisin oikeasti kattonut ennalta, että miten mä saan kokatorimon, niin tämä mun ihme kanan jutska olisi ollut vähän järkevämpi. No mutta joo, se oli semmonen. Se oli kana. Kanasaurus. Joka muuttui pingviinistä valaaksi ja valaasta apinaksi. Näinpä tämä menee. Eikö tämä ole hyvä nimi? Grace! Mä vaan yhtäkkiä muistin, että kun mulla oli esim. Tuossa noin Digimon World 2003, ennen kuin mä sain siinä ton Veemonin, niin mulla oli siinä Kumamon kaverina. Muistaakseni, no mä en ehkä nimennyt sitä Chrisiksi, mä en muista nimesinkö mä sitä, mä en vielä ollut löytänyt siinä sitä, mitä mä voin nimetä Digimoneja, mutta kutsuin häntä Chrisiksi ja siitä, no, tämä Chris-nimi tulee itse asiassa Resident Evilistä ja mähän käytin itse, onko mä käyttänyt, ai niin mä oon käyttänyt Digitaisessakin Digimoneja, tai siis nimesin siinäkin jonkun Chrisiksi, no niin joo, no ei mun tarvi, joo, se on Chris, minä nimeän hänet Chrisiksi. Chris! Onko Chris okei? Okay? Minä haluan pitää hänen nimensä. Etkä pidä, se on tämän nimi. Joo, tämä on hyvä. Noi, hyvät naiset ja herrat. Näin meille syntyi Chris! Moi Chris, mitä kuuluu? Sinä olet maailman mahtavin. Maailman mahtavin Digimon. Joo, tuohon tuli itse asiassa just ilmo... Kato, että mikä toi on. Niin tota noin, siihen tuli ilmoitus. Että emme voi tallentaa tätä sinne ihme versus-areena-jutskaan, missä pystyy sulle pelaajat toisiaan vastaan. Koska tämä on vauva. Pikku vauva. Tässä on sijat. Kyllä. Christian, oho, jaa. Ei täällä ole demokin monia vielä. Niin. Kristiinan olisi noin tarkoitus nyt sitten, tai siis hänestä on määrä tulla maailman mahtavin Digimon. Kristiina, ei ihminen lainkaan. No ei oo. Onko se sun mistä ihminen? Hei, mennään Mount Infinitylle, no eikä mennä. Toivon todella, että mä onnistuisin tästä kehittämään jotenkuten edes jonkinnäköisen Digimon. Tai siis, että jotain, en mä tiedä. Tässä on itse asiassa taas sama homma, että jos tästä ei muutu mitään tarpeeksi hyvää, että tai siis jos sitten statsit ei vastaa mitään Digimonia ja tästä muuttuukin Numemon, niin sehän on hyvä vaan, mutta tarkoitus olisi kuitenkin kehittää tästä nyt voimakas Digimon. Pam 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 pom pom, mitä mä teen? Okei. Tuo tuolta ja tuo tuolta. Tuokin tuosta. Onko täällä vielä jotain? Hair Grower on meillä joo, mutta en mä halua käyttää sitä. Mua ei nyt oikein mojuamonit kiinnosta. Eikö se ole reilu diili? Olkaa hyvä! Pikku Kristiina. Tai Chris. Se ei ole naispuolinen. Se on Chris. Chris! Chris Redfield.
la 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 Sinun täytyy syödä tämä. Minä käsken sinua. Minä olen herratalossa. Kato, Kristiina, tuossa on Agumon. Haluatko sinä kehittyä Agumoniksi? Minä en halua, Shaakini. Moi, Shaakini. Sinun täytyy kehittyä. Minä tarvitsen Agumonin. Agumon olisi niin maukas. Olisi kiva Digimon kumppani. Tietenpäni. Päivä. Päivä. Pilipim pam, pilipam, pilipam, pilipam. Siinä asuu seuraava muoto. Minä pidän minun seuraavassa mielestäni. Jaha. Padadam. Nälkä. Jokaisella meistä on joskus nälkä. Se on meille Jugrasil Jumalan suoma tällainen tarve, jota me tarvitsemme, jotta me... Mä en tiedä, miksi meille pitää tulla nälkä. Ehkä meille tulee nälkä sen vuoksi, että me muistettaisiin syödä. Mutta miksi meidän täytyy syödä, sitä mä tiedä en. Pam pam pam. Ehkä me kasvamme isoiksi sillä tavalla. Mutta eihän se evoluutio nyt sillä tavalla toimi. Vai toimiiko? Sitä minä tiedä en. Hei Leo, mun turpa kiinni siellä. Säkeli Birdramonin talossa. Minä en halua olla hiljaa. Tämä on kuulutusasia, jota minä kerron teille kaikille. Jokaisella meistä on oma kohtalonsa. Teidän kohtalonne on se, että te kävitte kakalla. En minä käynyt kakalla. Sinä oot idiootti poika. Olipa kerran lentävä silakka, joka ei enää lentänytkään. Siitä muuttui lentokala, joka ei enää osannut lentää. Se menetti lentolupansa. Saakeli, jumaliste, imaskaa. Minä olen Leomon. Haistakaa kaikki pitkään. Hiljaa! Hyvä on. Me tullaan tänne nukkumaan. Selvä homma. Älkää peremmälle vain! Jou, jou, mä en Chicago! Hauska, että saman katon alla on kaksi näitä henkilöä, jotka on saanut semmoset aika selkeät äänet ja luonteempi, tai siis jotkut ihme roolit on saanut siinä Redditsi tai sen kautta mulla, niin hauska, että ne molemmat asuu saman katon alla tää. Sakelin kohtalotyyppiä, räppä ja lintu. Jou, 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 mä olen Birdramon, Turpakin. Okei. Okay. Hyvää yötä, Kristiina. Hyvää yötä. Ehkä se on teidän kohtalonne nukkua täällä, Turpakin. Pa, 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 pom, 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 pom. Mennään yhdessä seikkailemaan. Menkääpä te sitten Turpakin. Hyvä on. Jokaisella meistä on hiljaa. Jokaisella meistä on oma kohtalonsa. Badabadabumpa. Kyllä. Jatketaan HP:n nostoa. Tosiaan, en vitsisi oikein vauvalla nyt ottaa näitä riskejä, vaikka välillähän minä otan niitä riskejä vauvallakin, että yritän bonusyritystä. Joskus se saattaa jopa onnistua ja sitten se olisi ihan saakeli hyvä juttu, jos se onnistuisi, mutta toisaalta ei nyt oikein viitsi koko ajan sellaisia riskejä ottaa. Ei se olisi hyvä juttu, ei. Pädäpäm! Ai se muuttuu. Se muuttuu. Eikö se kuole vanhuuteen eikä kuole? Kyllä se on nyt muuttuu. Tai se nyt muuttuu saakin, et voi estää. Tämä ei sentään huuda niinku punimot. Niinku jatkuvalla syötön. Goryomon. Goryomon. Kiva Digimon. Tosta kiva Digimon. Okei. Okay. Jatketaan sitten harjoittelua. Kyllä. Tietääkseni ja muistaakseni tästä muuttuu Agumon, jos me keskitytään enemmän näihin punaisiin statseihin, eli hyökkäys, nopeus ja HP. Jos me niihin keskitytään enimmäkseen, niin tästä pitäisi muuttua Agumon, tietääkseni.
Ja sen mä nimenomaan haluan. Ei mulla mitään Kabumonia vastaan, mutta kun mehän aloitimme tämän Kabumonilla, niin olisi kiva, jos me saatais seuraavaksi Agumon. Mutta jos tästä muuttuu Kabumon jostain kumman syystä, niin eipä sekään mitään haittaa. Elikkäs mä haluan, että tän HP on korkeampi kuin tän MP. Kyllä. Teoriaani voi myöskin olla väärässä, mutta minäpä en sitä tiedä. Pam pam chpa pam pam chpa pam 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 chpa pam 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 chpa pam. Anteeksi. Joo. Eiköhän nosteta vähän näitä muitakin statseja kuitenkin, että tämä ihan mahdottoman heikko oli. Mihin sä oot menossa? Nyt syödään. Se on nyt 3-5. Seuraavaksi mä haluan nostaa aivoja, mutta sen sijaan mennään vessaan, joo. Kyllä. Vai ja nukkumaankin pitäis päästä. Selvä homma. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Aivan tosiaan se tekniikka, jonka kana oppii ennen kuolemaansa. Dynamiittipotku. No se on itse asiassa huonompi kuin mitä se osasi jo. Megaton Punch ja Buster Dive ja Spinning Shot. Mutta voihan olla, että me saatais jossain välissä Digimon, joka ei osaa esim. Näitä tehdä, mut sit se osaa tehdä tän, niin hyvä, että opittiin. Joo, aletais nukkua. Kyllä. Tänään nukkuminen kolkuttaa ovelle. Eikö tule ovelle, ei kolkuta. Milloin mä opin, ettei se päästö on koskaan sanonut sanaa kolkuttaa. Mä vaan ite jossain välissä niin kauan sitä toistin. Kun muistat, että se sanoo, niin nyt se on iskoistunut mun päähän, että se sanoo, että kolkuttaa, vaikka se sanoo, että tulee! Tänään onnesi tulee ovelle! Mä itse asiassa mietiskelin, että mä olisin nimennyt tämän Gastoniksi, mutta mä sen sijaan mä nimesin sen Chrisiksi, kun mä aloin miettiä oikein kauas taaksepäin, niin sanotusti kauas taaksepäin, että miksi mä oon näitä mun Digimoneja saattanut nimetä. Niin tosiaan Kristiina. Kristiinaksi minä olin nimennyt joskus. Niin, ja DP 2003 toi Kumamon kautta Bearmon. Oikeastaan se on Bearmon, joka muuttui Grismoniksi, niin noin. Sillä mä aloin huutamaan, tai duppasin sitä silleen, että niinku, että Grace! Niin se oli sitten Kristiin. Hänkin. Kristiina, ei ihminen lainkaan. Nyt nostetaan sun aivojas. Pam pam pam. Minä en pidä opiskelusta. Minua ei kiinnosta. Haista paska. Haista paska. Alat siis kehittymään pikkuhiljaa, kun äänenmurroskin iski. Minua ei kiinnosta kehittyä. Minä haluan aina vaan. Ei se kuule sillä lailla se elämä menee. Niin ne hommat sillä lailla, kuulkaa pelittekö, että pysytään aina vauvana. Ei. Jokaisen meistä on joskus aikuistuttava ja kasvettava isoksi lapseksi. Iso lapsi. Oletteko te koskaan olleet iso lapsi? Padam pam pam pam. Boing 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 boing. Tästä vähän sientä poskeen. Ja hyvää tulloa. Kohta voidaan hakea taas aamulihat, mutta haetaan ne sitten, kun seuraavalla kerralla menemme vessaan.
Khan. Vishan. Vishashama. No se taas tota sun HP:ta lisää, koska toi MP on nyt tähän niinku viisauden noston myötä noussut lähelle HP:n tasoa, niin mä nyt yritän pitää tämän HP:n korkeampana. Noin, se on 800. Olette varmasti hyvin Agumon valmis, ettekö olekin? Mie en halua muuttua Agumoniksi. Miksi muka? No ei kiinnosta yhtään. Ja huono syy sitten, sinä muutut Agumoniksi. Haita kaka. Ris, tämä voi olla liian aikaista mutta sanoa, mutta tuota noin sinun kohtalosi. Anteeksi, että puhun kohtalosta. Jokaisella me hiljaa leomo siellä. Niin. Tarkoitus olisi ehkä päästä sinulla tämä peli läpi. Niin. Tai siis voittaa loppupossa. Niin. Tämä ei tapahdu tässä jaksossa, ei todellakaan. Mutta tarkoitus olisi kyllä kovasti näin, että jo... Ottakaa sieni, se maistuu hyvälle. Ei saa koskaan syödä sieniä. Eiköhän me nyt aleta nukkumaan, otetaan ensi aamulihat. Hyvä on, aletaan sitten nukkua. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Tosiaan, jos mä haluaisin tästä Kunemon, niin sillä on vain yksi tapa saada. Tai siis se on yksi tapa, miten tässä saa Kunemon, ja pitäisi mennä sinne, mistä me löydettiin Kunemon. Kunemon's bed alueelle, ja sinne pitäisi mennä nukkumaan tällä vauvalla, niin se kehittyisi sitten Kunemoniksi. Mutta joo, yritetään tästä saada nyt Agumon. Kyllä. Minä olen iloinen, minä olen Kristiina, haha! Joo. Kris, hoho! Tsirp. Kehittyiköhän Redditsi tai siis silloin se, minkä nimesin Krisiksi, niin olikohan se sitten, joka kehittyi just tää Birdramoniksi? Saattapa ollakin. Ja sitten siitä muuttui Gadudamon. Varmaan se oli näin. Mahdollisesti. Mut joo, se oli sitä aikaa. Nyt elämme tässä ajassa. Ja tässä ajassa Kristiina on Koromon, te mahtava suuri. Koromon the great. The greatest Koromon alive. Nostetaan sun hyökkäystä ihan huviksen vaan. Huviksen vaan. Saa sitä huviksen kun nostaa. Sitten nostetaan sun nopeutta. Nopeus. Sekin täytyy olla korkea. Erityisen korkea. Kohta sinä varmasti kehityt, etkö kehitykin? Minä en halua kehittyä. Tuo on ihan tyhjä, what the fuck? Okei. Okay. Nostetaan vielä tota sun nopeutta. Laitaan sekin yli 80. Vielä kerran. Koita kestä. Ei. Ei. Rauhoitutaan. Hop hop hop, sinä vaan, vauhtia. Se tunne, kun päästätte sen ulos. Se tunne. Kyllä te tiedätte sen tunteen, älä vastaan. Se tunne, kun se suostuu tulemaan ulos. Vai mitä, Koromon? Minä olen Chris. No terve, Kristiina. Kriis, noin, se on yli 80. Seuraavaksi voisimme nostaa. Anteeksi. No ton sun viisauden mä haluan joka tapauksessa. Kun olet rookie-tasolla, niin sen täytyy olla vähintään 100 aina minulla. Niin, minulla, ei hänellä, mutta nyt hän kehittyy. Okei. Kabumoniksi.
Okei, mä en tiennyt sitten oikein tätä juttua, mutta se on aika vummo sitten. En osaa kehittää akumuliksi. Oh, miten vaan. Ehkä ne taisi olla sittenkin toisinpäin. Tai jotain oleellista nyt oli. No, en tiedä, mutta... Ollaan sitten Kabumonilla. Kyllä. Heat Laser, Dynamite Kick, Megatomppa. Hei, hei, et sä mitään Sonic Jappia tarvi jumalista. Pois. Megaton Punch, Heat Laser, Dynamite Kick. No niin, tää nyt osaa sitten tän Dynamite Kickin, jonka... Tuo noin kanaa oppi. Kyllä. Nyt nostetaan sun viisaus satasen. Välittömästi. Minä olen Chris. Mä oon Chris, et voi estää mua olemassa Chris. Chris! Okei, selvä homma, mutta keskitytään nyt opiskeluun. Minä en halua opiskella, mä haluan syödä. Niin, anna sitä ruokaa. Anna sitä. No mä annan. Ole hyvä. Olkaa hyvä. Nam, nam. Minä olen Kabumo, anna lisää ruokaa. Mulla on nälkä. Voi hyvänen aika. Olet Sakinin kopio Chimpukasta. Minä haluan vaan syödä. Oi ei, mä tiedän mikä susta muuttuu. Susta muuttuu kentäruoma. Pitäisikö mun muuttaa se väkisin mojuamoniksi? Olisiko se hyvä idea? Olisiko hyvä idis? Olkaa hyvä. Oi, nam nam. Kiitos. Se oli hyvä. Se oli hyvä. Minä olen Kristiina toista. Mut sinä voi estää minua olemasta Kristiina. Niin, imaa se. Okei, tästä voi muuttua tosiaan kentarumon ja... Jopa viisi eri... muuta digimonia, mutta mun tuurilla siitä muuttuu kentarumon, koska mä saan aina kentarumoni. Joten olisi siinä mielessä periaatteessa järkevää syöttää sillä mojuamon toi tavara. Nyt olisi niinkö, jos joku tilaisuus on, niin nyt olisi niinkö se tilaisuus. Tai siis jos joku tilaisuus tulee, niin se on tässä. Tämä on se tilaisuus. Vielä voin estää tota noin pettymyksen, kun hänestä muuttuu kentarumon. Vielä pystyisin tässä vaiheessa tekemään sen. Kyllä. No mä kehitän sua vielä hetken aikaa. En muuta sinusta vielä mitään mojuskua. Pom pom pom. Minä oon vaan Kabumo. En minä voi sille mitään, jos minä olen kaikkein ystävällisin digimo. Okei. Minä oon Kabumo. Minä oon Kabumo. Mulla on kakkahetta. Mennään kakalle. Hei, kesyttäjä, mennään kakalle. Mennään kakalle. Okei. Sakeli Kristiina, mikä sua vaiva? Minä oon vaan Kabumo. En minä tiedä. Okei. Sillä vaan homma. Minä oon Kabumo. Black Kabumo. Ei tässä ole Black Kabumonia, me vessa. Okei. Noin. Minä vaan kakkasin tuon. Minä tykkään kakkaa. Hei, mulla on nälkä. Syödään yhdessä. Hyvä on. Paljonko meillä on rahaa? Mennäänkö ravintolaa syömään? En minä tiedä. Minä oon vaan Kabumo. Niin. Minä oon Kabumo. Mennään ravintolaan. No mennään ravintolaan. Mennään. Chris! Minä oon Kristiina. Onko se ikinä nähnyt Kristiina, jolla on sarvi päässä? Minä oon. Minä oon yksisarvinen. Oon mä. Mä oon yksisarvinen. Et voi estää. Rauhoitutaan, Kristiina. Ole hiljaa. Mulla on nälkä. Terve, Vademon. Mitä katsotaan tahtoo syödä? Galaksikurssi. 9000 bittiä. Syödään pois. HP meni 30 ylös. MP 30 ylös. Hyökkäys meni 3. Puolustus 3. Nopeus 3. Aivot 3. Ja sitä rataa. Nää miehetyn! Oli kyllä vähän liian, tota noin, tai siis että 9 000 tuommoisesti. Tuo ei ollut kovin järkevää edes. No ihan sama. Minä oon vaan Kabumo. En minä voi mitään. Se oli sinä sen teit tuon päätöksen. En minä voi sille mitään. On nyt hiljaa. Kyllä minä tiedän, että se oli minun päätös mennä tuonne. Ole hiljaa. Mä tuun sun perästä. Mä tuun. Mä en vielä tallenna tätä tuonne areenalle. Ensin mä vähän kehitän tätä. Sitten tallennetaan tää. Ja sitten maailma tekee tällainen dung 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 dung. Täh, miten se tekee noin? En mä tiedä, mitä mä selitän. Hyvänen aika. Minä en tiedä. Minä oon vaan Kabumo. Oon minä Kabumo. Sä et voi estää mua olemasta Kabumo, koska minä oon kaikkein paras Kabumo. Niin. Mä oon paras Kabumo. Menepä siitä kuule treenaa vähän puolustusta. Minä torjuin tuo. Et voinu estää. Kukaan ei voi estää. Minä kävelen pois, moro. Mihin sä meet? Moi, mä oon tässä.
kummallinen Kristiin. Ai! Minä melkein tein reijän tuohon nyrkkiin tällä mun sarvella. Niin, mä oon yksarvinen. Et voi, mä oon yksarvinen, et voi estää mua. Yksarvinen! Kumpa susta muuttuskin Junimon, se olisi kiva. Minä en tykkää, minä en halua muuttua, minä oon Kabumo. Paha. Eläkä vai? Hyvä onne. Hyvä on teidän korkeutenne, ottakaa tuosta. Minä otan sen tästä. Nam nam, minä söin se. Minä oon iloinen, et voi estää. Mä oon iloinen, et voi estää mua olemasta iloinen. Hei sitten. Okei, tämä on aamuihmisiä. Minä oon Digimo. No, kyllä minä tiedän. Et voi estää mua olemasta Digimo. Mä oon Digimo. Olen minä. Minä oon kaikkein paras Digimo. Nostetaan sun MP:tä. Joko? Oon hiljaa. Miksi? Minä en tykkää susta. Miksi et tykkää? Minä olen sinun käsittelijä. Turpa kiinni. Niin. Niin, kato. Kato, kun mun MP nousee. Kato. Joo, kyllä mä tiedän. Mulla on kakka hätä. Mennään vessaan. No mennään vessaan. Joo. Mua nukuttaa. Mennäänkö nukkuu? Ei. No, mennään kohta. Joo. Minä tykkään nukkua. Moiko, Romo? Haista paiska, väistä irti, lakoskemu! Anteeks. No niin, tulepas nyt, Kristin. Minä halusin vaan halata, se oli niin hieno pörröisen näköinen. Ei se oo pörröne. Vai onko? Onko Romo sun mielestä? Onko se sun mielestä karvainen vai onko se vaan semmonen säkeli kumipallo? Taitaa olla semmonen kumipallo. En minä tiedä, mulla on turkki. Mä haluan nukkua. Hyvää yötä. Nuku hyvin. Hyvää yötä, mä oon yksarvinen. Oon minä, sä et oo. Oho, mä menen nukkuun, hyvää yötä. Tallennetaan ja nukutaan. Käydään hakemassa tämän päivän lihat. Kyllä. Olemme ne ansainneet kovan uurastuksen jälkeen. Kyllä. Jokaisella meistä on omat aamulihansa. Turpa kiinni, Leoma. Okei. Okay. Minäpä olen sitten täällä vähän hiljempaa. Jokaisella meistä näes on oma hiljaisuuden kohtalonsa. Jokaisella meistä on Minä poltan tuon talon kohta. Se olisi hyvä idea. Mennään toi Leomonin ja Birdramonin talo. Onks ne joku pariskunta siellä, herran jumala? Leomon ja sakeli harakka. Minä en ole harakka, huhuu! Voi hyvänen aika. Sekin sieltä huutelee vielä. Joo, tänään on minun rappikeikani aika, minä en osaa puhua, huhuu! Se on hyvä räppäjä, se ei osaa edes puhua. Se on hyvä räppäjä sitten se. Oh, miksi mä laitoin bonus? No hyvä, yritetään bonuksella sitten. Mä yritän saada noi MP-merkit ja enpä onnistunut siinä. Tää on aina tää viimeinen vaikee. Viimeisessä tää menee niin nopeeta ja sit mä en oikein erota aina tää nopeusmerkkiä. No saatiin. Noin. No se meni sitten tuolla lailla noin. Kyllä. Sit nostetaan, äläpä nyt ole nälkäinen. Nostetaan kaikki noin loputkin vielä niin, että noin yli tonnia yli 100, niin se on silleen hyvä. Eiks se ookin? Sitten tallennetaan tää sinne ihmeareenalle, muistiin. Jätkähän on kyllä kova syömä. Minä oon vaan Kabumo, niin. En minä voi sille mitään, jos mä oon Kabumo. Sinä kehitit minusta Kabumoni, niin. No ei mulla mikään sua vasta. Kabumon! Tämä tästä yli tonniin. Noin, oi se nousi noin paljon kerralla. Herran pieksut, enpä oo tullut ajatelleeksi. Sitten tää, eikö tätä pitänyt nostaa, mitä mä teen? Eikö pitikö? Ei tuota pitänyt nostaa, voi hyvänen aika. Minä oon kääpiö, eikö minä oon ääli. Menin väärään kohtaan, siitä voi, joo, minä nostaa tuota olevalla. Minä oon vaan Kabumo. Minä oon Kabumo. Oon minä. Mä menen tänne sitten. Yksin. Älä ole surullinen, Kristin. Et sinä ole ainut Kabumon maailmassa. Olen minä. Minä oon kaikkein paras Kabumo. Okei. Okay. Niin. Okei. Okay. Hyökkäys ja nopeus. Nostetaan toi sun hyökkäys, niin samalla sun nopeuskin nousee hieman. Eiks niin? Eiks se näin oo? Tai se nousi vaan yhdellä. No sit vielä nopeutta. Älä nyt ole nälkäinen koko ajan. Söppä sirulloni vaihteen vuoksi. Maista vaikka. Maistuu sirulloinilta, jos et kysy. Kysy Leomonilta. Jokaisella hilja. Okei. Okay. Kaikki on yli 100 ja yli tonni. Ei ne voi olla. Ei voi. No hiljaa.
sä et ymmärtänyt, mitä minä tarkoitin. Ne, jotka voi... Ne, tai siis... Niin, mitenkä se nyt sanois? Minä en tiiä. Minä oon Vagapuumo. Minä oon Kristiina. Niin, yksarvinen. Minä oon yksarvinen. Et voi ostaa mua olemasta. Mä oon kaikkein paras yksarvinen. Niin. Nyt tallennetaan sut tänne. Minä en tykkää tallentamisesta. Mä vihaan tallentamista. Tykkääksä tallentamisesta? Kerro ihmeessä, tykkääksä? Oh, hiljaa. Tallennetaan nyt vaan. Minä oon Vagapuumo. Mä oon. Etkö sä näe? Mä oon Vagapuumo. Kyllä mä tiedän. Vagapuumo! Sä vaan toistelet ittees koko ajan. Minä vaan oon Vagapuumo, niin. Kaikkein paras Vagapuumo nimittäin, niin. Niin mä oon. Jep jep. Okei, muutetaan sut mojuamuniksi. Mä olen tehnyt päätökseni. Toivotaan, että sun statsitkin nousee, koska se olisi ihan sakili hyvä juttu, jos se nousis. Tai siis, ne nousis. Minä olen Akumon! Minä olen kaikkein paras Akumon! Etkä ole. Minä olen kaikkein paras Akumon, turpa kiinni. Digivolve to Mojilamon. Tehdään se. Nyt tai ei koskaan. Nyt tai ei koskaan. Olka hyvä! Halusin tehdä sen tämänkin tässä saman jakson aikana, koska jos mä nyt lopettaisin ja vaikka kuvaisin seuraavaksi lisää ja tekisin tämän, niin sitten oli sitten saattanut tässä jaksossa, mikä meni, mä en olisi tehnyt tätä, niin joku olisi saattanut kommentoida, että näin saat tämän Digimonia, näin saat tämän Digimonia, näin saat tämän ja tämän. Sitten mä olin silleen, että no kun minä jo kehitin sen mojuamuniksi, niin nyt te näette, tässä on mojuamun, kyllä. Minä olen Kristiina. Okei. Jaa, sun statsit ei noussut tosiaan. Ne joskus kyllä, ne voi kyllä silleen niinku nousta, mutta ne ei nyt vaan jostain syystä nouse laisinkaan. Megaton Pantsu on ihan hyvä. Water Blitz on ihan hyvä. Sitten, mikäs kolmas tekniikka? Tää 93. Et, no joo, ei toi periaatteessa potkua tarvi, kun sillä on jo Megaton Punch, niin sillä on jo semmonen melee hyökkäys, niin ei se tarvi erikseen potkua, ei. Ei kai. Ehkä toi Winter Blast olisi hyvä, että sillä olisi niinku yksi tekniikka, joka osuisi kaikkiin mahdollisia, joita siellä on, niin joo, okei. Elikkä tekniikkoina on nyt sitten Megaton Punch, eli melee hyökkäys, kyllä, ja melko voimakaskin semmonen. Sitten Water Blitz, eli se, tai joo, se ampuu semmoisen ihme kuplan, sekin on melko hyvä, yltää kauas. Ja sitten on vielä tämä rangi, globaalinen hyökkäys. Niin joo, mä oon kyllä tossa edessä, mut siinä lukee glob. Rang, glob. Joo. Noni. Eli se on just se, että tulee se myrsky hirviä. Mut joo, näillä mennään. Kyllä. Tallennetaan tämäkin vielä saman tien siihen Gabumonin alapuolelle. Seuraavassa jaksossa meidän täytyykin sitten tää kehitellä, kyllä. Tämähän onkin loistavan näköinen sankari menemään pelin läpi. Yksitoista. Katsotaas muuten paljon tällä on. Kattokaa, täällä on näin paljon tilaa tallentaa näitä, jos me haluttais... Joo, 39. Jos me haluttais tallentaa tuota noin... Joo, no tekstit se, kun tossa ei nyt tietenkään Gabumonia tallennettu joka kohtaan, mutta... Se nyt näyttää noin, mutta joo. Kuitenkin... Että tilaa kyllä riittää. Noin. Se on nyt tallennettu. Ja päätämme jaksonkin tähän. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa jaksossa. Mä aloin nähdä mitä tää mojuamon tekee. Ai se tekee vaan noin. Okei, se ei sentään ääntele mitenkään rasittavasti. Okei. Mutta joo. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Kiitos ja hyvästi. Hyvästi! Minä olen Chris. Haluan kuulla vielä. Haluan kuulla ne sanat. Kehutaan sitä ihan huviksi. Häveri. Ihmeellinen kaveri. Okei. Okay. Mrrr.